Oikein pettynyt se leffa kitara aika pahasti. You will learn respect. Round 1. Fight. Heti itse mä yritän katsoa väärää kuvaa, kun tää on niinku eri puolella kampeen. Sä oot ykkösellä. Äsken ois tullu nää se kunnon yperistö. No! Scorpion. Mitä hitto? Se taisi niinku ihan helvetillisen määrän damaa tos äsken. Fight! Varmaan se pelaa vaan kunnon hoski edun tätä peliä. Finish her! Joo. Oliko aika epic finishi tossa. Mitä helvettiä?